Jackie Chan, me tsiikattiin Jackie Chan. Kyllä, tervetuloa ohjelmaan ja tällä kertaa puhutaan Jackie Chan. Meidän tänään katsottiin Project A1 ja 2 4K Ultra HD:lta. Kyllä, näin me tehtiin tänään ja vierailijanahan on täällä nyt sitten Abassin lisäksi sitten Antti, joka on suuri Jackie Chan asiantuntija. Kyllä. Kaikkien alojen asiantuntija, myös karate-elokuvien ja Jackie Chan-elokuvien. Kuten tässä Suomi Menofactionissa lukee, karate-elokuvien kruunaamaton kuningas. Se on Antti. Tää on vauhdikas ja jännittävä toimintaelokuva, jonka parissa kyllä viihtyy jokainen kunnon toimintaelokuvan ystävä. Ja sehän me katsottiin tänään. Joo, eli katsottiin molemmat Project A:t ja Project A1 on, voisi sanoa, että Jackie Chanin semmoinen, voisiko olla semmoinen kunnon, semmoinen mikä niinku lyö sen, sellainen. Benchmark-elokuva. Niin, vähän niin kuin Bruce Leellä oli Big Bossi, niin voisiko sanoa, että Project A on Jackie Chanin Big Bossi? Ei. Koska Snake in the Eagle Shadow ja Drunken Master tuli ennen siitä, mutta Jackie Chanin se niin sanotusti tyyli, mistä hänet niin kuin nykyään tunnetaan tai parhaiten tunnetaan, niin tämä elokuva oli ensimmäinen, joka tämmöisen niin kuin ulkokuoren antoi. Vähän tätä mä hain tässä takaakin kyllä. Että mikä just tuossa puhuttiin, kun sitä katsottiin, että eri lailla otettiin se ympäristö siinä haltuun ja niitä semmoisia niinku interiöörejä ja sitä irtaimistoa ja muuta otettiin siihen niinku toimintaan mukaan ja hyödynnettiin sitä niinku kaikkea sitä, mitä siinä ympäristössä nyt sattuu milloinkakin olemaan, niin sekä hakataan sillä päähän, että myöskin sitten niinku ehkä siinä semmoisessa fyysisessä toiminnassa jollain tavalla niinku hyödynnetään sitä, että ei pelkästään oteta 1v1 siinä jossain kylän torilla vaan tai jossain pellon keskellä vaan niinku. Siinä on porukka, joka myllää keskellä. Niin, ja viedään toiminta sinne niinku just sisätiloihin ja niinku niihin rakennuksiin mukaan ja semmoista. Niin ja aidosti, että jos mennään kadulle tappelemaan, niin kyllä siellä yritetään käyttää niitä, mitä sä kadulta löydät tavaraa, niin sillä lyödä vastustajia. Ja yleensäkin siis tämmöinen komediallinen ote. Jackie Chanin trademarkki on siis komedialliset kung fu-kohtaukset ja siis vähän ehkä ilman kung fuutakin nämä komedialliset kohtaukset, mutta ehkä tässä ollaan menty asioiden edelleen, että tosiaan vuosi oli 83 kun tämä tuli ja tämä on siis 1800- ja 1900-lukujen taitteeseen sijoittuva merirosvo-elokuva. Eli tässä on Jackie Chan on semmoisia meripoliiseja, vesipoliiseja, sen porukka on sitten ja käy ikävästi niin sitten, että joku kusimuna rikollisjengi räjäyttää niiden laivat ja sitten niitä pestataan tonne maapoliiseiksi, maakrapupoliiseiksi ja ne on just vähän aikaa sitten tapellut baarissa niiden maapoliisien kanssa ja sittenhän tulee vähän tämmönen vastahakoinen kyttä asetelma, kun tää jätkä, ketä se löi siellä baarissa, niin sitten tuleekin sen esimieheksi sitten tässä. Jota esittää siis Yuan Biao. Yuan Biao, eli kerropa Abassi vähän Yuan Biaosta. No Yuan Biao on vähän sama, se kuuluu samaan porukkaan tämän Jackie Chanin komediaporukan kanssa. Ja tehnyt todella, Sammo Hung kuuluu siihen kanssa. Se on oikeastaan aika iso porukka, niin kuin, jota tohon, niin kuin, ne teki monta komediaa. Muun muassa Wheels on Millsit ja Winners and Sinnersit ja tällaiset leffat. Mutta Yuan Biao on niin kuin oma, yksi hänen ehkä tunnetuin leffa on kuitenkin Once Upon a Time in China 1. Hän on siinä pääosassa, ei Jet Li, hän. Eikös toi Yuan Biao ja Sammo Hung ja Jackie Chan, eikö ne ollut vähän niin kuin 3 veljestä vai mikä niiden lempinimi oli? Se 3 lohikäärme. Joo, 3 lohikäärme. Three Dragons oli sillä että tunnettu porukka sitten. Ja tosiaan niin Sammo Hungikin on tässä ja se näyttelee sitten semmoista pikkunilkkiä, joka Hongkongissa pyörii. Ja sitten yhdessä tämä Yuan Biao ja Jackie Chan ja Sammo Hung sitten pääsee jäljille tämmöisen porukan aseiden salakuljettajaporukan kanssa, tai semmoinen porukka, mikä myy aseita laittomasti meren piraateille sitten, että näin. Eli yhdessä ne sitten tutkii tätä keissiä sitten ja lopulta sitten ottavat yhteen piraattien kanssa siellä merillä. Eli lopussa sitten päästään myöskin siihen niinku piraattihommiin, että tässä nyt just katselen näitä kansia ja varsinkin tätä niinku boksin kautta, että kyllähän tää sillä niinku meriteemaa tässä nostetaan esille ja se siinä Project A1 ehkä on vähän niinku mukana sitten varsinkin siellä loppupuolella, mutta kyllä se 2 oli jo aika hukkunut sitten. Joo, kyllä. Mä voin katsella näitä boksin sisältöjä. Sehän oli tää niinku meidän syy katsella nämä
Project A-ilta viettää tässä näin, kun 88 Filmsillä tuli tämmönen upea megasaatana paketti, eli 4K:na sitten nämä molemmat. Tässä on tämmönen kaikenlaista tilpehööriä. Supersiisti judiste. Nämä uudet taiteet on kyllä niinku ihan mahtavat sitten sinne. Niin kun katsoo sen kameraan päin. Jöös. Siis voidaan pitää, että 70-luvun loppu ja 80-luvun alku on ehkä tämmöistä vedenjakajaa sitten tämmöisessä Hong Kong actionissa, että alkaa niin kuin väistyyn pois niin kuin tämmöiset niin kuin maaseudulle sijoittuvat kung fu elokuvat sitten, missä ollaan, alkaa niin kuin muuttua sitten niin kuin ehkä enemmän tämmöisen niin kuin urbaaniin ympäristöön sijoittuvaksi actioniksi, sitten vähän niin kuin modernimmaksi actioniksi sitten. Ja mä oon aina sanonut, on kinukkien kylätappelufilmejä, eli just niinku, no siis niitähän on hyviä, esimerkiksi just vaikka saman kartinhan menee nyt vaikka Big Boss sitten Bruce Leellä, tai sitten nämä Jackie Chanin aikaisemmat leffat, nämä just vaikka Drunken Masterit ja Snake in the Eagle Shadowt ja muut, niin. Mutta niissä on aina se, että sä oot jossain siellä Kiinan maaseudulla vedetään se riisipuku päällä ja otetaan hättyä toisia riisipukuisia tyyppejä vastaan, ja ne on yleensä vaan sitä niinku, sitä semmoista niinku kung fu tappelua, että siinä ei ole ehkä niinku ollut niin paljon just tää tämmönen niinku modernisoitu sitten tässä. Niinku, ja mun mielestä varmaan, niinku, no en ole mikään historioitsija, en voi väittää, mutta varmaan oot kyllä ihan oikeassa, että toi Project A on semmonen niinku yksi niistä, että se alkaa niinku merkitsee sitä niinku transitioa sitten niinku näissä kung fu elokuvissa vähän niinku toisenlaisiksi. Sitten niinku lopulta se muuttuu niinku esimerkiksi Project A, Police Storyksi ja sitten kaikkia muita mitä siihen tulee ja sitten niinku muuttuu sitten myös niinku tämmöiseen John Woo Heroic Bloodshetiin niinku, ensin tulee toi Heroic Shed No Tears ja sitten tulee Petteri 1 ja Petteri 2 ja mitä kaikkea. Se niin kuin luonne muuttuu vähän niin kuin pois näistä kungfuista kyllä, mutta jos siinä sitten tietysti rinnalla pysyy noin niin Wuxia-filmit on asia erikseen. Niin. Joo, se on ihan mun mielestä oma genreensä. Niitä tulee ihan jatkuvalla syötöllä, että se vielä ihan tänä päivänäkin. Mutta jos puhutaan Project Asta, niin, siis nämä stuntit tässä ja action-kohtaukset, niin nehän on tää elokuvan suola, ei niinkään niinku tää juoni, mikä on ehkä vähän paikoin niinku monisyinen ja siis semmoinen niinku hankalasti seurattava kyllä. Siis, jos miettii tuota ykköstä, että sekin oli jo vähän hajanainen, voidaan kohta puhua siitä kakkosesta sit lisää, mutta niin onhan tuossa ykkösessäkin se, että okei, meille esitellään aluksi tämmöiset niinku vesipoliisien joku superryhmä ja kauheasti käytetään niinku siinä alussa minuutteja siihen, että pedataan, että okei, tämmöiset vesipoliisit nyt muodostaa jonkun tämmöisen erikoisjoukon. Ja sitten heti niiden laivat posautetaan paskaksi. Siis ne onkin maapoliiseja. Niin, no siellä on niiden maapoliisien joukossa. Ja sitten ruvetaan niinku kehittämään sitä juonilinjaa johonkin ihan eri suuntaan. Ja sitten lopussa vähän niinku taas palataan sit sinne merirosvoteemaan ja vesipoliisiteemaan. Mutta ehkä se juoni just niin kuin sanoit, että ei olekaan tässä se pääasia, vaan se, että se tarjoaa vaan sitten semmoisen backdropin tälle niin kuin loputtomalle myllyttämiselle, mitä se kyllä sitten... Siis se, että niin kuin, mitä siinä olisi voinut tehdä, niin kuin, olisi niin kuin virtaviivaistaa sitä tarinaa ja vähän niin kuin vähentää hahmoja, tiedätkö? Mutta se oli kuitenkin vielä ihan semmoinen niin seurattava ja semmoinen, että se semmoinen jatkuva rönsyily ja tommoinen, ei se ollut semmoista niin kuin päällekkäyvää, vaan että kyllä se niin kuin ihan koherentisti eteni siinä kuitenkin kohtauksesta toiseen ja etenkin just sitä, että stunttia ja mättämistä riitti kyllä yli tarpeen. Toi pääpahis vei kyllä mun huomioon tässä. Eli vittu, piraattiäijä. Joo, vittu se oli taitava. Se oli, joo, mutta se oli saatanan taitava ja se näytteli hyvin mun mielestä. Se oli tämän porukan, niin kuin näki, että se on, niin kuin, tää on veressä sillä toi rooli. Joo. Siellä joku katsoja, jos muistaa tuon piraattipomon nimen, niin kirjoittakaa se kyllä. Me ei nyt tiedetä sitä. Mutta niin siis sitä mä ehkä tarkoitan, että se oli kuitenkin niin kuin tosi näkyvä hahmo. Ja on ihan samaa mieltä siitä, että todella niin kuin semmoinen hyvä ja niin kuin mieleen jäävä hahmo. Mutta eihän se tullut kuvasta siinä ihan loppukolmanneksella, se esiteltiin tyylin ensimmäisen kerran sinne. Mikä sen Kellotornin jälkeen esiteltiin. Ja siis, no niin, mutta siis... Joo, oot oikeassa. Mutta siis, siinä tuli aikaisemmin, mutta siis sillain näkyvään osaan se tuli. Joo, mutta siis sanotaan niin, että sillä on vähän screen timea, mutta sitten se vähän aika, mitä sillä on, niin se on mieleen painuvaa. Erittäin hyvä. Mikä on niin kuin, siis se helvetin tärkeä asia tässä kyllä. No pahis on aina tärkeä. Joo. Ja sitten nämä action-kohtaukset, jumalauta. Tässä on kyllä mistä valita action highlightseja, että meillä on highlights reeliin kyllä riittää. Joo, siis meillä on ensin se baaritappelu, se on aika hyvä pohjustus, että mitä on tulossa. Sitten on se tappelu, helvetin hyvä sitten seuraava siellä
Se on se niiden rikollisten se joku se klubi tai joku semmoinen, missä on ne portaat sinne ylös ja sitten kattokruunua käytetään hyväksi. Joo, ja sitten on se polkupyörätappelu. Joo, se on niinku siis ihan uniikki vielä, että se ei ole semmoinen edes, että siinä niinku... Siis liikkuvalla pyörällä tapellaan. Niin, kun se menee siellä niinku kapeilla kujilla siellä ja sitten niinku käyttää... tosiaan takaa ja sitten samaan aikaan ottaa niinku vähän hättyä siinä. Joo, ja siis käyttää polkupyörää uniikilla tavalla myös aseena. Tiedätkö, se ottaa niinku hyppää välillä. Sitä yhtään se vittu turpaa sitä pyörää. Joo, siis se on ehdottomasti mieleenpainava kohtaus kyllä. Ja sitten melkein niinku, koko loppufilmiä hallitsee sitten tämä 2 action-kohtausta. Eli se mikä alkaa siinä kadulla, missä on Sammo Hungikin, siellä kun ne menee sinne ravintolaan tappeleen, kun se meinaa tipahtaa sillä polkupyörällä ulos sieltä. Ja sitten kun se kiipee sinne lipputankoon ja sitten hyppää sinne kellotorniin, mikä on siis sitä Buster Keatonin filmistä otettu se. Ja sitten uskomaton stuntti. Niin no, siis koko ajan nähdään siis semmoista, että siinä niinku riittäisi semmoisia nostoja niinku koko ajan, että ei vittu miten se tonkin teki ja niinku taas joku ja wow, onpas siistiä. Ja sitten se koko ajan niinku etenee sillain, että siinä ei jumiteta vaikka niinku yhteen paikkaan, vaan se niinku sillain niinku siirrytään koko ajan sillain vähän niinku lokaatiosta toiseen ja sillain, että se rullaa niinku eteenpäin se hätty, että se on tosi hienoa seurattavaa sellainen. Ja ehkä jopa niinku se jää vähän varjoon sitten, se sinänsä tosi hyvä kähy siellä niinku piraattien päämajassa. Sitten ehkä jää vähän ton varjoon, ton katukohtauksen varjoon sitten, että niinku, mutta ei se, kun tuossa on jokainen kohta niinku mietitty tappeluiden kohdalla. Ja siis stuntit. Kyllä, siis se on ihan ja siis jolle, että tiedän, Johnilla hän on oma stunttiryhmä. Eli niinku, jos sä meinat hänen leffoihin päästä, sun pitää se stunttikoulu käydä läpi. Ja tässähän oli muun muassa, kakkosessa oli Maggie Cheung, joka on käynyt ilman mitään kamppailutaustaa, on käynyt sen stunttikoulun läpi, että silleen. No. Mutta kyllä siinäkin just siinä niinku loppukähyssä vielä, vaikka se on siellä niinku yhdellä saarella ja siinä niinku yhdessä semmoisessa NS vähän niinku juhlatilassa tapahtuu se kähy, niin siinä on koko ajan jotenkin semmoisia pieniä yksityiskohtia tulee, että mitä mä sanoin just siitä, no se oli varmaan kakkosesta, mutta siinä, että niinku, hauska, kun aina kun ne johonkin lötkähtää jostain alas, niin näkyy vaan, kun niinku raajat huitoo tälleen, ja ihan lötkärinä ollaan siellä, ja se putominen näytetään siihen asti, että se äijä oikeasti mäsähtää siihen maahan, ja tulee niinku ihan vitu backflipillä niskoilleen, ja semmoista niinku tosi autenttisen näköistä, niinku, että nyt sattuu oikeasti ihmisiä pahasti tässä koko ajan. Niin, ja sitten näkee, että osuu oikeasti, että kun korostaakseen lyöntiä, niin sitten laitettu vähän jauhomaista juttua päähän ja sitten kun se osuu siihen, niin se pöllähtää sille. Joo, siis se on jotenkin ihmeen reaktio, että tuntuu, että kaikki on niin kuin pistänyt päänsä sen jauhosakkiin, niin. Kun niitä potkastaan päähän lähikuvassa. Ja sitten tietysti suu on täynnä jotain niin kuin vettä. No, kieltämättä se näyttää niin kuin sellainen niin kuin tehokkaalta ja näyttävältä kyllä, joo. Kyllä. Näyttävyyttä piisaa kyllä. Joo, ja vauhdikasta. Ja siis niin kuin tässä tämä kiteyttää tämä Suomi Tappo-projekti kasetti tämän todella hyvin tämän elokuvan ensimmäisellä lausella. Huima seikkailu kovien otteiden ja tiiviin toiminnan ystäville. Se on kyllä mun mielestä hyvin sanottu tässä. Ja täytyy sanoa, että siis tätä just keskusteltiin ennen kuin kamerat meni päälle, niin joko tämä Project A2 on eka Jackie Chan-filmi, mitä mä ikinä näin, tai sitten Project A1, jompikumpi näistä, että mä en muista kumpi ne oli. Ja toi on mun mielestä siis Project A ensimmäinen on Jackie Chanin parhaimpia elokuva, ellei jopa paras. Kyllä mä laitan se top 3, ainakin top 5. Että kyllä mä sieltä niinku yksittäisiä juttuja voin poimia. Mun mielestä paras on Armor of God tai sitten Police Story 1. Jompikumpi ja sitten tulee nämä projektaat ihan helposti. Että mä oon ihan samaa mieltä kyllä niinku just, että kyllä toi niinku Project A1 on jäänyt jo silloin, että siis mä en ollut nähnyt tätä varmaan niinku valehtelematta vähintään 25 vuoteen en ollut nähnyt Project Ata. Mä muistan, mulla oli semmoinen muistikuva, että okei, tää oli semmoinen, että jos niinku yksi Jackie Chan leffa pitäisi katella, niin kyllä se varmaan olisi se Project A, niin, mikä tälleen aikuisielläkin vielä niin kuin monien vuosien jälkeen pitäisi katsoa. Ja Armor of God tietysti toinen ja sitten varmasti ne Police Storyt. Mutta niin kuin, kyllähän tämä niin kuin
oli semmoinen, että kyllä helposti katteli vieläkin ilman niitä semmoisia 15-kesäisen Jackie Chan fanboy-linssejä, milloin meni ihan mikä tahansa, missä se oli mukana. Niin, muistan kyllä, että silloin just oli kovaa valuuttaa, kun kuvattiin vaikka Kovat jätkät ykköstä, niin silloinhan piti vähän sitä Jackie Chan stunttimeininkiä hakea niihin. Haki stunttia silloin, ja se oli inspiraationa nimenomaan. Mä muistan pari semmoista kohtausta, että yksi oli, kun Kovat jätkät ykkösen loppukäynnössä on se, kun Andres hyppää sitä kalliolta siihen niin kuin puurunkoon ja ampuu ne pari tyyppiä sieltä. Se oli ihan suora. Ja sitten Kovat jätkät kakkosessa Andres oli sellainen, että me asuttiin meidän porukoilla ja oli siellä piiletappelu, niin sieltä parvekkeelta alla. Se oli varmaan kuitenkin 3 metriä se pudotus siinä. Sieltä vaan avasi. Mä muistan, mun mielestä onko se Kovat jätkä ykkössä, kun mä näyttelen Armando-nimistä pahista, ja me ollaan yhdessä siellä mettässä. Sä oot sen joku henkivartija. Joo, mä hyppään alas. Niin, sä hyppäät kalliolta mua ennen, ja mä oon, voi vittu kai mäkin hyppään sitten. Sitten mä laskeuduin maahan ihan vitun kivuliaasti. Siis silloin se sattui jotenkin niinku alaselkään niinku tosi pahasti, mutta ai vittu se oli mä muistan, se oli varmaan kuukauden paikka. Siis se oli tosi pitkään. Oliko se vielä se, että sulla oli katon niinku aurinkolasit päässä, joo, mä en nähnyt. Että minkälainen se pudotus oli ja mihin sä ländäät siellä. Joo, ei tosi. Se oli vitun korkea. Mutta pakko hypätä. Mutta hei Antti, kattelepas tästä Armor of Godia, Polystory, nämä molemmat samana iltana nyt vielä. Kotiläksyt saat siitä sitten kyllä. No mä voin lainata enää sulta filmiä. Sä perit multa euron päivää ja mä joudun aina tonnin setelin kanssa tulee sitten takaisin. Se on tonnin päivää, se on aina 1000 päivää. Noniin, pisteet. Mä annan 4. Joo. Ihan helpot, ei mitään hätää. Kyllä se vähintään on se 4. Siis, mä ehkä se 4, mutta painotus, että niinku vahva 4, ellei sillain, että jos se olisi puolikkaita tähtiä, niin se voisi melkein olla se 4,5, mutta kyllä se vähintään se 4. Meillä on puolikkaat tähtiä. Aika hyvät arvosanat kyllä. Ennen kuin paljastan oman sanan, niin täytyy vielä mainita, että tätä ei muistat sanoa, mutta musiikit on tosi hyvä. On joo. Helvetin hyvä teemabiisi ja mieliin painuva ja tulee mieleen Good Bad and the Ugly. Mun täytyy vähän sanoa, että siinä kun me katteltiin sitä ykköstä, niin kyllä siinä paikoin tuli semmoinen, että no hohoja, että siinä kuitenkin on aika vahvana se semmoinen niinku, nimenomaan semmoinen honkkarityyppinen slapstick-huumori, mitä ei ehkä niinku ihan aina purematta niele, tämmöinen tyhmä länskärikatsoja, että kun siinä on niin vahvasti se semmoinen Jackie Chanin viehtymys mukana siinä niinku semmoiseen pölkkypäiseen huumoriin, niin se ehkä tiputti niitä pisteitä ja vähän semmoista fiilistä. Mutta sitten kun me oltiin katsottu toi 2, johon palataan varmasti kohta vielä enemmän, niin sitten kun se 2 oli kattonut, niin sitten oli vaan semmoinen olo, että kyllä se 1 oli se oli aika vitumainen mestariteos kyllä. Joo. Pakko mutta sanoa. Siis kyllä se 8 on ihan varmasti niin tässä 4 tähteä. Mulla on kanssa 4 tähteä, ihan solid 4 tähteä, että en mä puolta anna, mutta niin kuin 4 tähteä, tää on aina ollut hyvä rullaava ja erittäin viihdyttävä Jackie Chan elokuva ja valiotyyppi kyllä. Ja täytyy siis mainita, että se kuitenkin kesto oli se 1 tunti 45. Just näin. Se eikä se missään vaiheessa tuntunut semmoiselta, että se olisi ollut jotenkin niin kuin ylipitkä tai semmoinen, että ei olisi jaksanut katsoa, vaan kyllä se rullasi sen niin kuin alusta loppuun sen pituutensa. Että. Olipas hyvä kuva. Niin, siis 4K:ssa, niin siis helvetin hyvä presentaatio, jos etsitte kyllä niin kuin hyvänlaatuista kuvaa, niin tässä se on. Mutta tuostahan nyt semmoinen vielä maininta, että tämähän on niin kuin 88 Filmsihän on brittilafka, mutta tämä on nyt sitten joku tämmöinen niin kuin jenkki heidän filiaalinsa julkaisu ja siellä on vielä lisää paskaa. Jotain tämmöistä, joo. Ne. Ja niin, eikö tämä nyt ole sillä että tämä ihan niin kuin. No, joo, paljon ollaan menty. Sano, mistä mä sen tilasin? No, mä tilasin WoW HD:lta. Okei. Joo, eli Jenkki Amazonilta ja WoW HD:lta on varmasti saavia. En tiedä, onko se out of print, epäilen, mutta niin kuin, en ole katsonut kyllä vähän aikaa. Ihan sanasen mainitteni tämä Tappo-projekti, Nordic Video, vanha VHS. Mä muistelisin, että mullakin on joskus tää ollut hyllyssä. En tiedä, mä oon suuren melkein kaikki VHS hukannut johonkin. Ei tämä nyt semmoinen ihan joka nurkalla vastaan tuleva kassu. Ei tosiaan ole, että niin kuin näin. Mutta kaikki Janit taitaa olla vähän sellaiset, vähän vanhemmat. Kyllä ne vähän on hankalia saada. Silloin mä ainakin muistan, niin kuin Armor of God oli kiven alla silloin joskus Junomedia. Mutta sitten jostain niitä tuli yhtäkkiä markkinoille jostain. Ja niin kuin, musta tuntuu, että osassa niissä oli vielä niin kuin värikopio kannessa. Saatana, kun sä aloit yhdessä vaiheessa siellä Lahdessa pyöri jossain kirkkoilla. Sieltä sä olit ihan vitun kovia leffoja. Siellä oli ainakin Armor of Godia ja mun mielestä siis siellä oli silloin niin lähittäin niitä. Siis sulla oli Mad Maxinkin satoit. Ei, mutta ei Mad Maxi, oli Hervannan Spukedivar.
Mutta Project A1, kakkosen tämän isokoppasen mä muistaakseni ostin sieltä kanssa ja sitten sen Armour of Godin ja sitten kaikenlaista jotain muuta höttöä. Lahden Femmatorilta. Joo, mutta siinä onkin hyvä segue sitten siirtyä tähän Project A Part 2, joka myös on ohjannut Jackie Chan. Ja ekan hän ohjasi Jackie Chan ja Sammo Hung yhdessä. Sammo Hung, joo. Ja sitten tämähän tuli vuonna 1987. Tuossa itse lukee 88, mutta varmaan niillä huitteilla sitten jompikumpi. Varmaan Suomessa. Mutta joo, muutama vuosi siis myöhemmin kuin toi Project A1. Ja tässähän sitten sama rämäpäinen maakrapu kyttäporukka palaa hommia. Oikeastaan tällä ei mitään tekemistä enää piratismin kanssa. Että niin kun... Tai siis siinä se alkaa silleen, että se alkaa suoraan siitä, mihin eka päättyy. Niin, että ne... Eli sinne jäi se muutama merirosmo, jäi sitten veloon ja sitten ne vanno niin sanotusti kostoon. Siinä oli tämä korruptoitunut superkyttä esiteltiin siinä alussa, joka hallitsi tätä niin kuin jotain distrikteja siellä Hongkongissa sitten niin kuin ottamalla lahjuksia vastaan ja vehkeilemällä rikollisten kanssa. Ja se johti 3 näistä distriktistä ja sitten jostain syystä Jackie Chan nimettiin sitten yhden näistä distriktistä niin kuin poliisipäälliköksi. Ja sitten se olikin siellä vähän liian hyvä kyttä ja sitten niille tuli kahinaa tämän niin kuin korruptoituneen pahiskytän kanssa. Mutta sitten sinne alettiin sotkea soppaan kaikenlaisia niin kuin jotain vitun kolonialistista hallintoa vastaan taistelevia kapinallisia ja sitten oli nämä merirosvot ja sitten siinä tuli vähän kaikenlaista. Eikö se prinssi ollut enemmän tai vähemmän tämän takana? Niin, joku tämmöinen Prince-niminen knallipääjengin johtaja. Siis just tässä tulee tämä helvetin iso ongelma tässä, että ne on ihan vitusti tapahtuu, siis, mutta sä et ota vaan selvää. Siis mä käsitin sen niin, että siinä oli 2 tasolla tapahtuvaa juttua, eli siinä oli tällä niin kuin, alatasolla on tämä paha kyttä, korruptoitunut kusipääkyttä ja sen henchmanit vastaan Jackie Chanin hyvä kyttä ja nää. Mutta sitten siinä samalla on sitten tämä hallitusta vastustava niin kuin rebel-porukka, jossa on Mackie Cheung. Mackie Cheung muun muassa. Ja sitten on nämä kolonialistit ja sitten niitä jotenkin tukeva tämä niin kuin imperiumin puolella taistelevat knallipäät, jotka sitten hättyää keskenään. Ja sitten nämä 4 niin kuin limittäin tappelee kaikki vähän niin kuin toisiaan vastaan. Ja sitten ne merirosmotkin. Merirosvot sekoilee siellä sitten. Joo. Mutta saatte ehkä kuvan, että tähän on nyt alettu aika paljon niin kuin sotkeen soppaan kaikenlaista. Sitten tämä poliisipäällikkö, se vanhempi äijä, se on myös isossa roolissa tällä. Ja sitten on se korruptoitunut kyttä, se on siinä isossa roolissa. Sitten se on myös isossa roolissa sitten se toinen kyttä. Se, jonka kanssa ne on sitten tekee yhteistyötä siellä lopussa sitten siinä action kohta. Kenen kanssa ne oli siinä käsiraudoissakin sitten. Niin. Siis vittu, kun tässä on ihan vitusti liikaa hahmoja, liikaa tapahtumia. Siis niinku se, ja vielä tämmöisiä niinku, en tiedä, siis me ollaan varmaan niin tyhmiä vaan, että siis me ei ymmärretä siis sitä aikaa, siis sitä kulttuuria, mihin tämä sijoittuu, niin moni asia ehkä meillä menee ohi, niin kuin tiedätkö, sillä että meidän pitäisi tietää. Siinä on joku oikeasti historiallinen konteksti ja semmoinen niin kuin poliittinen backdroppi, mikä meillä olisi ehkä hyvä olla vähän paremmin tiedossa, että me niin kuin tajuttaisiin, mistä on kyse, mutta siis tätähän tämä nyt sitten on. Ei se nyt varmaan, osaltaan siinä oli kyllä ehkä sekin, että meillä se intensiivisin tarinan seuraamisen taso ei enää ollut ehkä ykkösen jälkeen. Niin kuin. Se on meidän vika siis se just, että niin kun sä kattelet ykkösen, niin on ehkä vähän huono lähtökohta sitten heti perään katsoa niin kuin 2, mikä on vähän niin kuin sama, mutta niin kuin, iso. Se täytyy sanoa, että tämä oli isompi. Niin kuin, siis tämä kun se alkoi. Niin, siis tämähän oli ihan mieletöntä tavaraa. Siis vittu hienoa. Siis siis mä olin, että en mä muistanut, että se näin valtava olisi ollut. Siis isot lavasteet, ja siis niin se saattaa olla, niin just kun se kattelee niin kunnon kuvalla, siis terävä kuva ja sitten widescreen kuva, kun jos on nähnyt niin tämän, siis täyskuvaversio. Niin, kyllähän se latistaa sitä sitten, mutta tosi paljon niin panostettu just niin lavasteisiin, puvustukseen, isoihin semmoisiin kohtauksiin, missä on oikeasti niin paljon massoittain ihmisiä niinku, ja isoja niinku, ja siis tässä on selvästi semmoista niinku kunnianhimoa tehdä niinku myös niinku suurempaa elokuvaa muutenkin kuin action-kohtauksien saralta. Eli
niin kuin sitä kertoo just tämä tanssikohtaus, missä on, tiedätkö, pukutanssikohtaus. Ja vittu, niin kun saatiin se massiivisuus, että siellä oli oikeasti varmaan tungettu niin kuin yli 100 ihmistä samaan kuvaan. Joo, ja kaikilla semmoiset ihan niin kuin autenttiset jotkut vitun 1800-luvun tanssiaispuvut. Ja välillä tuntui, kun kattelisit jotain suunnilleen Tuule viemään. Tai jotain tämmöistä niinku vitun mammuttileffaa. Niin, jotain ajankuvaa. Mutta ei nyt ihan, mutta siis you catch my drift. Jackie Chan kontekstissa. Sitten about 55 minuutin kohdalla elokuva pysähtyy todella vakavasti niin kuin melkein 15 minuutiksi siihen, kun tulee se piilottelukohtaus. Että siinä on komediallinen asetelma on se, että siinä on se Maggie Jonin kämppä ja sitten se tulee se Jackie Chan ja sitten se toinen hyvä kyttäkin, ne käsiraudat. Ne tulee sinne kämppään, ne menee piiloon, koska se poliisipäällikkö tulee sinne. Ne ei halua paljastua siitä. Ja sitten sinne tulee muutakin porukkaa sinne. Sitten sinne tulee se korruptoitu, tai en mä muista. Ja sitten siellä on nämä vitun knallipäät vielä. Mä sanoin niitä Pinkertoneiksi. Ja sitten rebelitkin oli siellä. Eli siellä oli edustajat kaikista näistä 4 ryhmittymästä, plus sitten se vanhuskyttä. Ja kaikki vähän niinku piilottelee toisiltaan siellä. Ja sitten se on niinku semmoista niinku ihan vitun tyhmää pölkkypää huumoria, vaan niinku alusta loppuun ja se jatkuu se kohtaus. Ja kunnes tulee se lopputaus. Se just, että niinku vaikka Project Aassa, siinä oli pöliää huumoria, mutta siis toi on lastentarha huumoria. Niin kuin mä sanoin sen filmin aikana, että niinku jo länsimainen, niitä olisi pitänyt leikata tää kohtaus kokonaan pois ja sanoa viestinä takaisin Hongkongiin, että hei, vittu te olette niinku 100 vuotta huumorissa jäljessä. Että niinku me voidaan auttaa teitä huumorissa, jos te haluatte. Meidän tää ei ole hauskaa, tää ei ole niinku lastentarhalaisten mielestä hauskaa. Kyllä mä niinku näen, mikä tässä on pointtina, miksi on tehty, koska Chanilla on ollut paljon rahaa ja sen on oikeasti pitänyt myöskin miettiä, että tässä pitäisi vähän niin kuin miellyttää kaikkia. Niin, siis se on toinen. Ja sitten mä ajattelen, että se, että nimenomaan, että sillä on paljon rahaa ja on kakkososa, niin kuin Ville sanoi tuossa noin, että vähän kaikkien pitää olla isompana kuin siinä ykkösessä. Joo. Ja sitten toinen on se, että nyt mä vasta just kun sä sanoit, että niin toi ykkönen oli niin kuin Jackie Chanin ja Sammo Hungin yhdessä ohjaamana. Ja ehkä se, että Jackie Chanilla ei vielä ollut semmoista nimeä, mutta sitten kun tullaan tuohon kakkoseen ja siellä on se ihan vitunmoinen blockbusteri taustalla, mutta sen ykkösen kanssa mä luulen, että se voi olla aikamoiset vapaat kädet tehdä mitä hän haluaa. Plus että se on sen yksin ohjaama. Ja varmaan semmoinen, että haluan näyttää. Niin, ja nyt kaikki hyvät ideat, mitkä mulle tulee mieleen, niin mä toteutan ne. Ja ei ole sitä tuottajaa niin kuin liikaa sordiinoimassa, koska se on niin kuin siinä kohtaa jo niin menestynyt. En mä tiedä, että nyt on jos alat niin miettimään, että Project A1 ja 2 väliin on kuitenkin Armor of God, Police Story, tällaiset näin. Eli siis niin kuin Jackie Chan on ihan erilainen tähti tässä kuin mitä se oli Project A:ssa, että se on se 5 vuotta näkyy siis siinä. Niin näkyy, että se on supertähti. Niin, se on supertähti ja haluaa näyttää. Ja okei, no ehkä me ollaan puhuttu liikaa paskaa, mennään siis se mistä Jackie Chan on tunnettu, action-kohtaukset, todella hyviä, todella hyviä. Se oli taas. Sitten kun siinä lopussa päästiin niinku vauhtiin siis ja saatiin se vaihde silmään ja alettiin niinku tykittää, niin olihan ne ihan uskomattomia. Ja se niinku, niissä se näkyy, että okei, silloin haluaa näyttää, nyt tehdään niinku isoja juttuja, siis sillain jo, että vaikka siinä oli näyttäviä juttuja siinä ykkösessä, niin tossa ne oli sillain niinku jo, että siihen oli oikeasti, ne oli niinku isoja. Siis niinku vaikka se koko vitu 15 metriä korkea kukkaseinä siellä backdroppina ja ne isot semmoiset rakennustelineet, mitä pitkin siellä juostaa ja sillain, että sillain niinku homma pistetty rahaa selvästi. Joo, siis kiistatta niin tämän filmin loppukähy on se, mikä on paras, missä on kaikki tämä chilin syönti ja sylkeminen chiliä naamaa ja tällä hassuja kohtauksia, ihan aidosti hassuja kohtauksia, ei mitään piilottelukohtauksia. Mutta niin siis se, että niin siellä on se iso taistelukohtaus siellä myös, siellä, onko se joku kasino, missä se yksi rosvoäijä on siellä ja sitten ne ottaa hättyä ja se kytät tulee pidättää. Se on kunnon kilpin lavasteet. Niin, kilpin lavasteet ja sitten ne kytät tulee pidättää ne ja sitten Jackie Chan sanoo, että okei, te kaksi jätte tänne ja nyt niin kuin otetaan niinku teksää mano niinku tiedätkö ja sitten niinku toinen tappeluperä. Niin. Joo, mutta siis se on justiin se on alkupäässä se kohtaus ja sitten sen jälkeen tämä niinku filmi, siis mä ajattelin, että okei, tää on aika hyvä. Ja sitten filmin tarinan kuljetus alkaa niinku pahasti niinku sellainen limppaan siinä ja linkkaan siinä ja sitten pysähtyy täysin siihen piilottelukohtaan. Semmoista just rönsyilyä ja epäjohdonmukaista, epäkoherenttia. Niin, ja siis vittu, näitä justiin kapinallisia
konteksteja, joku kukkaset rinnassa. Onko tämä joku juttu, mikä mun pitäisi tietää? Mä en ymmärtänyt sitä alkuunkaan, kun sitä oikeasti sen tuhlattiin varmaan 5-10 Niin ne myy niitä kukkia ja tienaa rahaa jotenkin tälle vallankumoukselle. Mutta sitten ne yritettiin saisi myydä niitä kukkia, mutta sitten taas ne ihan avoimesti siellä niinku myy ja kaikki niitä ostaa ja niinku what the fuck. Ja sitten yhtäkkiä 2 rosvoa haluaa ryöstää. Siitäkin tehtiin semmoinen 5-10. Oliko ne jotain niinku merkittäviä tyyppejä ne rosvot vai oliko ne vaan nyt niinku osoittamassa, että se corrupt cup on niinku corrupt son of a bitch? Niin. Siis tästä olisi voinut helposti ottaa sen 15-puoli tuntia. Siis todella paljon semmoista niinku virtaviivastamisen tarvetta. Virtaviivaistamista. Vittu, kyllä täytyy sanoa, että Maggie Joe on kaunis nainen. Tämä oli muutenkin. Kyllä täytyy sanoa, että muutenkin naiskauneutta, mutta siis jos vielä palaa ihan tähän sillain, niin mä muistelisin, että tämä on ensimmäinen Jackie Chan-leffa, minkä mä oon nähnyt. Ja siis tämähän nyt oli jokaisessa filmivuokraamossa ja jokaisessa niin kuin vitun divarissa ja kirpparilla ja kaikkialla, missä videoita myyntiin 90-luvun alussa, niin siellä oli Men of Action-sarjaa aina myynnissä. Ja Jackie Chanin projektaa muistan kyllä niiltä ajoilta, siis 2. Ja mä luulen, että tämä on ensimmäinen Jackie Chan, minkä mä oon nähnyt. Niin. Ja siis mulla on ollut tää hyllyssä, niin mun mielestä mulla on ollut tää pikkukoppanen ja myös tää isokoppanen, mikä myös sieltä Lahden Femmatorilta silloin löytyi. Ja no mä muistan, että ehkä se oli sit sitä Jackie Chan fanboy vituaikakautta, että kaikki meni läpi, mutta tykkäsin tosta silloin tosi paljon kyllä niin kuin youngsterina. Mulla oli ensimmäinen Armor of God ja sitten oli Dragons Forever. Se on itse asiassa tuolla alhaalla kanssa. Kyllä. Tässähän me voidaan... Niin, täällähän me ollaan näitä, te ootte yhden Jackie Chanilla jo pitänyt, vai 2? Ei me vissiin olla. Siis ollaan me 2 liveä pidetty. Ja sitten, niin, jos niitä puhutaan jo. Mutta siis tää on ollut niinku viimeisen parin vuoden aikana ollut tosiaan tämmöistä Jackie Chan niin oikein kulta-aikaa, jos me jätetään niinku julkaisuja. Että tuli tämä ja sitten tää oli taas erinomainen paketti, tämä Eurekan paketti kyllä tämä Police Story 4K. Harmittaa, että ei tullut napattua, koska tämä oli mun mielestä ihan sellainen niin kohtuuhintainen. Joo. Siis tämä ei ollut mikään semmoinen niin megasaatana hinnoissa jotain 69 puntaa. Onko se OOP? Tämä oli enemmän jotain niin 40. Onko se OOP? Mun mielestä toi on myyty. Pitkään on mennyt, mutta siis... Niin ja sitten hei, Suomi-teksteillä tämä kyllä löytyy. Joo, siinä on tämä Scandi-julkaisu. Made in Hong Kong. Mutta erittäin harvinaisia kumpikin. On. Erittäin harvinaisia. Ui vittu. Annetaan loppuun vielä arvosanat 2 sitten. Antti mä en tiedä siinä. Kyllä mä sinne vähän nostalgiapisteitä herutan just sen takia, koska se oli kuitenkin silloin 15 kesäisenä niin kova juttu ja kyllähän se sitten niin kuin käynnisti sen semmoisen Jackie Chan intoilun ja ehkä silloin jollain tavalla suodatti vähän paremmin kaikenlaisia niin kuin paskoja piirteitä leffoissa, niin kuin genre-leffoissa, koska niitä oli niin vähän, niin sitä ehkä suhtautui sillä vähän armollisemmin. Niin mä annan nyt näillä nostalgiapiste-ploonuksilla, niin mä annan 3 tähteä kuitenkin. Siis. Okay. Pyöreä 3, ehkä enemmän sinne 2,5 tähden puolelle, mutta mennään nyt tänään tämmöisellä löperöllä linjalla, että 3 tippuu. Ihan samoilla linjoilla. Siis sä vastasit oikeastaan ihan sama. Tai puit sanoiksi sen, mitä mä ajattelen. Että niinku, olin silloin, että ei vittu, että niinku, tässä on niin paljon tätä joutokäyntiä ja tämmöistä niinku, älytöntä höpinää, mikä mua ärsyttää ihan vitusti. Siinä on se laulukohtaus. Joo, siis se laulukohtauskin, missä ne siellä piilopaikassa, ne alkoi laulaa, että ne hämää niitä etsiä. Ai niin vittu, mä en muistanut sitäkin. Joo, siis se oli niinku semmoinen... Sitä ei voinut enää katsoa. Facebook-kohtaus, joo. Mutta niinku kuitenkin vastapainona on ihan vitun tiukat timanttiset action-kohtaukset, mitä on aika paljon sittenkin. Tai tämän filmin kestosta on niin kuin aika paljon tätä actionia kyllä. Että niin kuin, on sitä pakko arvostaa, todellakin. Eli ja myöskin tällä on hirveän iso nostalgia-arvo kyllä. Nämä oli näitä ensimmäisiä, kun näitä näki, ja se oli jotenkin maagista, että Suomessakin julkaistaan tämmöisiä, koska ei silloin killi tiennyt mistään mitään. Kyllä mä annan, solid 3 tähteä siitä. Mä annan 2,5. Okei. Mä oon vähän... No niin, Apassi vetää kovaa linjaa. Pakko, koska tuolla jatkalla on vitusti parempia. Ja sitten kun toi 1 ja 2 ero on aivan vitun valtava. On se. Eli siis, että, niin kuin, että 1,5 tähteä on jopa vähän. Kun sen sisällä ollaan. Kyllä. Eli siis se on niin kuin yö ja päivä. Eli niin kuin ton 1 kanssa mä viihdyin ihan vitu hyvin, mutta tää 2 kanssa oli just se, etenkin se laulukohtaus oli sillä, että ei saatana, miksi. No. Mutta
nyt tuli vähän kylmempiä. Okei. 2,5 tulee meikäläiseltä. Joo, se on ihan validi kommentti kyllä. Joo. Mikä on sinun kommenttisi? Kerro se meille siellä kommenteissa. Ja mikä on sinun Jackie Chan ykkösleffa ja mikä on paras Jackie Chan muistolapsuudesta tai nuoruudesta ja onko ehkä Suojelija sinun lempielokuvasi? Kiitoksia jätkät kyllä. Kiitos sulle. No niin, palataan seuraavassa videossa asiaan. Moro. Moro.